Kuva näkee jo itse naamalla. No niin. Mäkin pelaan. Nyt menee. Ja sä vedät rullaluista. Oksia. Rane heiti lanoampulasi valmiin. Ei, katsotaan tää esitys. Imurin päällä. Aikaa kohta happivajaa. Mikaoli. Kato nyt. Pistääkö nyt itse? Osaatko sä itse pistää niitä edes jalkaan? Appiapua! Ei niitä luistimia poltti. Ei vittu mennä katsomaan. Saatko sä sen itse edes jalkaan? Mä voin kiristää. Ota pois. Ota se liukastu vaan vähän. Kato se alvaa. Liukastu vaan. Vittu se on rikki, se on niin rikki! Ja kato, siellä on tiiliseinä siinä vastassa! Ja nyt vääntyy heti, tiedätkö? Nyt vääntyy heti oikeesti, mennään nyt vittu. Kato nyt siitä, rauhoitun nyt. Mitäkään se on? Se on vaan jykevi. Antakaa nyt voi pieneksi. Pakko antaa. Näin polvet alkoi vetää. 360 ton mäkevi. Näytä, tuliko skrabaani. Te näette, jos olisi tullut kyljelleen. Ei mä katson sen vitun käsiin morjestelee tuolla kolmanteella. Luistele ylös tuolta. Luistele! Ei tää niin hirveesti yllyttää mitään. Mä luistelen. Ei toi on Niko ihan tervetuloa. Tuodaan me sulle kengät alas. Mä otan lätsä matkana muistin sen. Kyllä yritti äskenkin se vetäis ohi siitä. Hyvä. Hyvä Niksa. Jaksaa. Ei vittu. Ai vittu. Juu nyt. Ei mitään. Kyllä sä nyt pistä paremmalta. Mä menin tän kännissä alas ja kaadun 4 kertaa alas menossa. Sä vedät ylöspäin. Ai vittu. Samassa kohdassa 5. Niksa hei. Se lätsä on vieläkin siinä maassa. Okei. Appiapua. Vaihdetaan. No niin, jossain vaiheessa täytyy nyt lähteä siihen, jos meinaa rillaveega ottaa. Mihin te ootte menossa? Rilla. Mitä? Eikö sinne padioon? Tähän näin.